No niin, olemme jälleen valkoisessa talvisäässä. Oikealle puolen jäi yliopiston rakennuksia ja samoin vasemmalle puolen Tampereen yliopiston kirjasto. Ja matka jatkuu kohti Messukylää, Kangasalaa ja tilanteen mukaan muuallekin. Katsomme, talonmiespalvelumme toimii arjessa ja pyhässä käteismaksulla totta kai. Yhteydenotot sallittu ja mieluiten aina kello 22-8 annatte puhelimen olla soimatta ja lähetätte tekstaria kautta sähköpostia mieluiten ensisijassa, josta käy ilmi osoitteenne, tarpeenne ja näin poispäin. Mutta valkoinen Tampere kutsuu ja mustilla renkailla mennään. Ja oikealle jää kohta Kalevankankaan hautausmaa, joka sekin on laajentunut ihan tiehen kiinni. Ei sitten vielä montaa vuotta ole, kun se oli tuolla kauempana tuo aita. Mutta näin se vaan, ruumiita tulee. Eikä osata kerroksittain latoa niin kuin puita mäkeen eikä tuhkata tarpeeksi. Mutta näillä mennään. Ja lumen luontia, kattolumien pudottelua tilanteen mukaan. Pihapuiden kaatoa, tienvarsipuiden kaatoa. Matkassa kulkee tarvittaessa pari moottorisahaa ja kantoliinat. Ja tarvittaessa on kantohommiin, oli sitten pianon kannosta tai kassakaapin kannosta, niin nokkakärryä tai kaveria. Kyllä homma pelittää, ottakaa rohkeasti yhteyttä. Me jatkamme.